Nyt on kova, nyt on todella kova. Ano Turtiaiselta ilmestyy elämän kertakirja. Euroopan läpi Moskovan turvaan. Ja mikä parasta, Ano Turtiaisen esikoiskirja on ennakkotilattavissa nyt. Laitetaan kaikki tilaukseen. Ano Turtiaisen esikoisteos on huikea seikkailukertomus matkasta läpi Euroopan. Kirja avaa yksityiskohtaisesti ne syyt, miksi Ano joutui vaimonsa kanssa lähtemään Suomesta. Mitä tapahtuu, kun on valtaeliitin kanssa eri mieltä tämän päivän Suomessa ja uskaltaa sanoa sen ääneen. Samalla se on ainutlaatuinen silminnäkijä kuvaus siitä, millaista elämä ja todellisuus on nyky-Venäjällä. Ano kertoo koko turvapaikan hakuprosessin alusta loppuun ja paljon muuta. Euroopan läpi Moskovan turvaan. Ja mikä parasta, Ano Turtiaisen esikoiskirja on ennakkotilattavissa nyt. Laitetaan kaikki tilaukseen. Kirja on harvinaislaatuinen historiallinen dokumentti ja samalla hätkähdyttävä kertomus siitä, mitä tämän päivän Euroopassa oikeasti tapahtuu. Sekä idässä että lännessä. Euroopan läpi Moskovan turvaan. Ja mikä parasta, Ano Turtiaisen esikoiskirja on ennakkotilattavissa nyt. Laitetaan kaikki